Tere! Joulua! Tässä Kallion Jaska, hei! Nyt kun on aika antaa lahjoja kaikille, niin mä oon ajatellut antaa noille kansanedustajille noita, niin on katsottua kun kulkenut pitkin puistoja, niin on kerännyt näitä koiran kikkareita ja leivoin niistä kikkareista tämmösiä joulupossuja. Ja sitten aamulla huomasin, että tuolla pytyssäkin ollut tommosia punaisia puolukoita, niin otin yhden ja niistä on hyviä silmiä näihin. Tälleen näin pistää niin ja näin. Ihan hieno. Ja sitten otetaan tämmönen kirjekuori, missä helvetissä se on. Otetaan kirjekuori. Pistetään kirjekuoreen. Ja sitten sen mukaan kuinka sä tykkäät kansanedustajasta, niin sä otat isomman tai pienemmän kirjekuoren. Ja sitten jätät nää hautuun 4 päiväksi. Ja sitten postimerkki ja postiin. Niin, ei pidä unohtaa omaa lahjaa, eli tämmönen laatikko Alkosta ja pullo Alkosta. Pistetään näin. Ja hyvä on tämmönen suljettava ja avattava laatikko. Että jos sattuu tulee jano, niin voi avata sen ja ottaa huikan. Ja eikö paarapapam pam ja paskat lentää vaan.